Tervetuloa Sport Kaupalaisella lehdistötilaisuuteen ja paikalla on kaupan päävalmentaja Sami Kapanen ja Sportin päävalmentaja Tomekko Valtonen. Ensin valmentajilta kommentit äsken nähdystä matsista. Kapanen, voi jatkaa. Kovasti tyytyväinen lopputulemaan. Sanoit, vastustaja oli tänään hyvä. Me oltiin kaksi erää, me oltiin telineissä, me oltiin vastaanottavana osapuolena. Et meillä on ollut mun mielestä joulutauon jälkeen niin pikkasen hakemista toi peli. Et se, jos siirretään tulosyrjään, niin me ei kovin tyytyväisiä sen kärppäpeli. 40 minuuttia oli todella vahvaa, hyvää energistä pelaamista, mutta sen jälkeen mun mielestä meidän kokonaisuus on ollut vähän kadoksissa ja se on aika paljon niin kuin henkiseltä puolelta, että me ei olla ihan valmiit oltu tekemään sitä riittävää työmäärää ja kamppailuhalukkaita ja sitä kautta se meidän viisikon tiivyys ja kokonaisuus se on ollut hakusessaan. Niin Sportti oli tänään paljon ahneempi kuin me ja kyllä me oltiin tyytyväisiä sen suhteen kahden jälkeen, että me oltiin niin kuin periaatteessa niin kuin laukauksen päässä, että päästään rinnoille ja saadaan niin kuin mahdollisuus kilvoitella vielä voitosta ja pystyttiin se kääntämään, että se on joukkueelle hatunnosto siitä, mutta että tämä taso niin ei tule riittää. Että me tiedetään, että jokainen joukkue on tällä hetkellä epätoivoinen ja tarvii pisteitä ja meidän pitää päästä ihan uudelle tasolle niin tuossa työmäärässä. Kiitoksia. Sitten Tomekko. Joo, meiltä oli erinomainen peli. Erinomainen peli lukuun ottamatta lopputulosta. Sehän on vähän niin kuin pienoiskoossa tämä koko kausi so far, että hallitaan kenttätapahtumia, ei tietenkään joka ilta, mutta sitten onnistutaan löytää tie, ettei saada sitä tarvittavaa palkintoa. Ja tänään kävi niin, ei oltu tarpeeksi tehokkaita. Meillä oli paikkoja naulata vaikka kuinka monta maalia tuohon ja vastustajan maalivahti oli erinomainen. Ja niin kuin Sami sanoi, niin kolmanteen erään mentiin ja vastustaja oli laukauksen päässä, vaikka me hallittiin kenttätapahtumia. Silloin tällöin käy aina noin, mutta niin kuin sanoin, niin pelissä oli todella paljon hyvää ja lopputulos ei meidän kautta niinkään. Kiitos. Kiitoksia. Sitten media. Joo, Juuna niistä vastataan. Tomi Povorosniukia tuossa vähille pelialle tämä. Oliko kyseessä vaan pelkkä penkitys? No, tämä ammattilaisurheilu on siinä mielessä metkahomma, että vähintä mitä voi olla on se, että sä oot valmis, kun sä tuut pelaa. Ja sit punnitaan sen jälkeen, että miten sä suoritat siellä kentällä, ja hän ei ollut todellakaan valmis pelaa. Kaksi vaihtoa, ja ei häntä pystynyt peluttaa. Paukku tuli eriomaisesti sisään, ja paukku jatkaa tossa, ja Povorosin ei ainakaan tossa tuu jatkaa. Että jos ei malaria tuu, niin hän ei pelaa seuraavassakaan pelissä. Entäs Robin Salo, ehtiikö hän seuraava peli mukaan? Ei ole tietoa vielä. Mä en tiedä, miten ne on saanut lentoja vaihdeltua, mutta todennäköisesti ovat saaneet ja katsotaan, mikä tilanne on sitten. Ja Robininkin pitäisi jaksaa pelata kyllä, että vaikka aikaero on, niin varmaan jää energiaa kisoista. Kankaanperä lähti nyt sitten Helsinkiin vuokrasopimuksella. Minkälainen näkemys sulla on siitä asiasta? Mä en kommentoi meidän pelaajapolitiikkaa politiikkaa millään lailla, että meillä on jäämässä sitä varten. Se oli siinä. Kiitoksia kaikille. Kiitos.